Moikka ja tervetuloa seuraamaan mun neuleaiheista videota. Mä oon Jonna ja tänään on helmikuun viimeinen päivä. Ja mut löydät somesta eli Ravelrystä ja Instagramista mun koko nimellä eli Jonna Kapela. Vähän poikkeuksellisesti sain nyt aikaa tähän lauantaille kuvata videota, eli yleensä arkisin siis kuvailen, mutta mun mies on nyt puita kaatelemassa ja toivottavasti viipyy siellä vähän pidempään, niin saan tän purkkiin. Mulla kulkee nyt jotenkin ajatus nopeampaa, mitä suu kulkee, joten voi tulla vähän sekalaista settiä, mutta siis videon tarkoitus on olla ihan semmonen, sanotaanko sitä nyt sitten perinteiseksi videoksi, eli tuun esittelemään keskeneräisiä tai valmiita ensin ja sitten keskeneräisiä ja sitten vähän suunnitelmia. Eli se mun edellinen video oli vähän semmonen, ei se nyt erilaisempi ole, mutta ei mennyt ihan tällä samalla konseptilla, eli se oli semmonen mun viikkovideo, missä näkyi neuleiden lisäksi. Oli siellä siis neulesisältöäkin, mutta näkyi myös sitä semmoista perinteistä arkea sen verran, mitä nyt olin pystynyt kuvaamaan. Ja toki jouduin jonkun verran myös karsimaan sitä sisältöä, ettei siitä tule mitään 7 päivän mittaista videota. Mutta täällä on muutenkin täällä YouTubessa käynyt vähän semmoista keskustelua tai yleensäkin sosiaalisessa mediassa, mutta erityisesti ehkä niin kuin videoiden tekijöiden näkökulmasta sitä semmoista ajatusta, että haluaisi tarjota vähän jotain erilaista sisältöä, niin ihan samaa on niinku samaa mieltä, mutta tykkään myös näistä tämmöisistä perinteisistä videoista ja tiedän, että te katselijat tykkäätte näistä, niin olen vähän miettinyt, että jos joka kuukausi saisi jonkun, vaikka sitten lyhyemmän pätkän, vähän jotain erilaista sisältöä liittyen neuleisiin, mutta eri lailla kuvattuna kuin nämä tämmöiset, mitä ehkä pidän ja miellän itse tämmöiseksi perinteisiksi neulevideoiksi. Ja itse kyllä katselen ihan laidasta laitaan videoita, että tykkään kyllä, että jos tulee semmoisia uusia ideoita toisilta videoiden tekijöiltä, että mitä voisi sitten itsekin kokeilla tehdä. Ja tykkään itse semmoisesta visuaalisesti nätistä sisällöstä, niin sen takia ehkä noi tommoset mun viikkovideot tai semmoset, mitä kuvaillaan kännykällä ja vähän epävakaalla kädellä ja vähän huonossa valossa ja näin, niin ne ei miellytä minun kuvaamana mua itseä, mutta siis toisten kuvaamana, niin en pidä kyllä mitenkään pahana, että sitä on vaan niin kriittinen itseään ja omaa sisältöään kohtaan, mutta tällaisia ajatuksia olisi. Ja katsotaan minkälaisen vastaanoton sitten ne ehkä toteutuvat videot saa. Mä vähän pelkään, että mä haukkaan tässä vähän liikaa isoa palaa, kun välillä on ollut vähän pidempää taukoa tästä kuvaamisesta muutenkin. Eli se mun edellinen video oli siis just se semmonen mun viikkovideo ja te olette kyllä käynyt tosi hyvin sitä katsomassa ja kivasti kommentoimassa ja vähän heräsin itsekin siihen, että olisi voinut tuoda enemmänkin muissakin videoissa niin kuin tätä omaa alaa esille, koska mä oon kyllä saanut sieltä kommenteista tosi semmoista arvokasta, erilaisia näkökulmia ja arvokasta kommentointia siihen liittyen myös tähän mun tulevaan ammattiin. Niin oon kyllä tykännyt, eli siinä videossa mä nyt, jos et ole käynyt katsomassa, niin keskustelin lähinnä liikunnasta tai liikkeestä liittyen tähän alaan ja mulla on siellä vastaamattakin muutamaan kommenttiin ja haluan niihin ajatuksella vastata, mutta olitte samaa mieltä tästä asiasta, mitä toin esiin, eli että semmoista lempeätä liikettä silloin, jos sitä kuormitusta on muutenkin ja että kroppa on väsyksissä tai mieli on väsyksissä, niin totta kai kroppa kaipaa sitä liikettä ihan päivittäin, mutta se, että minkälaista liikettä sä tarjoat sille, niin sillä on merkitystä. Ja myös sitten halusin keskustella, mä säikähdin tuolta tippui lunta katolta, keskustella siitä, että kun kaikki ihmiset ei saa liikunnasta muutenkaan semmoista mielihyvää, että millä motivoida. Mä kyllä itsekin en ole siis koskaan ollut mikään
kilpaurheilija tai kauhean tavoitteellisestikaan urheileva, että nuorena ei ole ollut mitään semmoista harrastusta, mitä olisin pitkään harrastanut. Ja muutenkin miellän siis itteni ihan semmoiseksi perusliikkujaksi, eli lenkkeilyä, lihaskuntoa, kahvakuulosta on tykännyt. Nyt ei ole toki ollut varaa sitä harrastaa, mutta monipuolisesti kuitenkin siitä hyvinvoinnista, fyysisestä hyvinvoinnista pidän huolta, mutta mielestäni ihan silleen perustasolla, niin ehkä nyt kun aloitti ton koulun ja meidänkin luokalla on kuitenkin semmosia ihan tavoitteellisesti treenaavia ja urheilullisia tai jotain tiettyä urheilulajia harrastavia, ihan aktiivisesti harrastavia, niin mä oon tuntenut itteni koko aika sen takia vähän niinku, en nyt huonommaksi, mutta et en oo ihan samalla tasolla sen takia, että mä liikun perusliikkujana, eikä ole ollut mitään pitkäaikaista harrastusta, joka on ihan typerä ajatus. Mutta että mun mielestä ei ole tärkeintä se, miten sä liikut, kunhan sä liikut itseäsi miellyttävällä tavalla. Ja itse olen ainakin miettinyt sitä, tai joskus nyt on ehkä ollut vähän vääränlainen suhde tuohon liikkumiseen yleisestikin, niin olen yrittänyt kääntää sitä omaa ajatusta siihen, että en mittaa esimerkiksi lenkeillä, en menisi sen matkan pituuden mukaan, kilometrien mukaan, vaan nimenomaan ajan mukaan, että mä käyn tunnin lenkillä, eikä niin, että mä pitää käydä 10 kilometrin lenkillä. Ja nimenomaan tää tämmönen pitää-sana, niin muuttaa sitä. Mun mielestä tuolla Pipotusta Johannalla on ollut tästä puhetta ja ihan kyllä samaistun siihen ajatukseen, mutta se ehkä siitä edelliseen videoon viitaten, mutta toki siis saa jatkaa sitä keskustelua ja mitä ajatuksia tästä herää ja ehkä just noista niin kun videon sisältöjen muuttamisesta tai siis siitä, mistä nyt on ollut puhetta, että halutaan tuottaa jonkinmoista tai hiukan erilaista sisältöä, niin siinä ehkä onkin taka-ajatuksena se, että näkyisi se persoona siellä videoiden takana ja mun mielestä olen omasta mielestäni onnistunut kyllä tuomaan tänne näille videoille myös sitä omaa persoonaa, niin en pidä ollenkaan pahana näitä perinteisiäkään tällä hetkellä. Ja sitten siihen edelliseen perinteisempään videoon mä olin silloin tehnyt sen Nordic Bloom neuletakin, josta valitin, että se on ihan hirveän sähköinen, niin sinne oli kommentteihin tullut vinkkejä, ainakin tekstiilisuihkeetta monet käyttää, mutta sitten myös ihan vesi, jossa on hoitoainetta, hiustenhoitoainetta ja oliko jopa, että vesi, jossa on huuhteluainetta, niin niillä saisi sitä sähköisyyttä pois ja mä en ole nyt vielä kokeillut mitään niistä. Mulla ei ole suihkepulloa ja mä en millään viittisi sitä uudestaan liottaa. Toki eipä se nyt ole kovin järkevää, että en mä pysty käyttämään sitä nyt tällä hetkellä, koska se on siis todella niin sähköinen, että ei kipinät lentelee, niin pitäisi joku suihkepullo hommata ja kokeilla näitä vinkkejä, että ei ole pakko käydä hakemaan tekstiilisuihketta, vaan sitten pystyy suihkutella ihan muuta kodista löytyvää ainetta. Mä kirjoitan vaikka tähän, että kumpi se oli, oliko se huuhteluaine vai hoitoaine, hiustenhoitoaine, mitä sinne suihkepulloon voi lurauttaa ja sillä suihkutella, niin menee ehdottomasti testiin ja osa siellä seurailikin niitä kommentteja just tämän asian takia, mutta nyt siirrytään itse asiaan, eli niihin neuleisiin. Ootte te nähnyt näitä neuleita siinä edellisellä videolla, jos ootte sen kattonut, mutta mä esittelen nämä joka tapauksessa myös nyt tässä perinteisessä. Eli mä aloitin sen sukkalaatikon, se oli mun helmikuun haaveitakin siihen neulojen vuosikertaan liittyen, eli haluaisin tehdä itselleni 12 parin sukkalaatikon ja aion tehdä siis jokaisen parin sen kuukauden mallin mukaan. Ja tammikuun mallina oli tää
Johanna Valliuksen Vuodenvartijat sukat. Mä yritän katsoa täältä, että kumpi näistä oli se, mihinkä jouduin ottaa vähän uutta jämää tänne varteen. Tämä se oli. Hiukan se erottuu eri oranssin sävyisenä, olisiko ne noin 3 viimeistä raitaa tuolta, mutta ei mitenkään häiritsevästi. Eli nämä on 7 veljestä langasta ja noi oli jotain 7 veljestä jämiä, ja tähän tosiaan sitten kun 7 grammaa ei aivan riittänyt, niin näihin 3 raitaan otin semmoisesta raitalangasta. Siinä oli sopivasti niin, että ne oli päättynyt mulle, tai mä olin leikannut siis. Siinä oli niin kuin ensimmäisenä sitä oranssia väriä tarjolla, niin sain siitä leikattua ja riitti hyvin. Pääväriä mulla meni noin 80 grammaa ja sitten 9 grammaa kuvioväriä. Ja tein ohjeesta poiketen ton kantapään, nää on vähän liikaa isolla blokilla, kantapään ranskalaisena kantapäänä, koska se istuu mulla, mä tykkään siitä, se istuu mun mielestä mulla parhaiten jalkaan. Ja ohjeen mukaan tein sitten sädekavennukset, joita en ole pitkään aikaan tehnyt. Ja nämä on kokoa 36, 37, mitä tuun tänne laatikkoon tekemään, eli sinne omaan jalkaan. Tänne jalkaterään vähensin niin, että olisiko mulla ollut täällä sitten 44 silmukkaa tai 42 silmukkaa. Aika paljon sain vähentää, koska mulla on tosi kapea jalka, niin. Joo, mutta näistä tuli kivat. Sitten tietty nämä mun omat, eli helmikuun sukkina oli mun suunnittelemat vinhat. Ne on tämän näköiset. Näistä olen kertonut aika paljon tuolla Instagramin puolella, että nyt vähän huono tässä vaiheessa, kun on jo vaihtumassa kuukausi maaliskuuhun, niin kauheasti näitä mainostaa, mutta tykkään näistä hirveästi ja puhuin siinä mun viikkovideolla siitä, että jännitti julkaista tää, ja olisin siis siinä halunnut keskustella enemmänkin, mutta en ehtinyt ihan kaikkea puhumaan siihen, niin jännitti just se, että tää ei ole ehkä semmonen perinteinen, mitä multa on nähty, tai semmonen perinteinen malli. Musta tuntuu, että mulla on ehkä yksinkertaistunut mun tyyli aika paljon, eikä nääkään nyt mitkään siis monimutkaiset on, mutta hiukan erilaiset. Ja jännitti myös se, että kun kuitenkin toi sukkahaaste tai sukkalaatikkohaaste, niin siitä on kiinnostunut ja siihen aikoo osallistua tosi paljon ihmisiä ja eri tasoisia ihmisiä, niin kuin neulekokemukseltaan eri tasoisia, niin mua vähän pelotti, että toivottavasti nämä ei ole liika haastavat. Voi olla, että osalle oli haastavat, tai kyllähän näissä piti jonkun verran kuitenkin ohjetta seurata, ja just se, että tiheys merkkaa jonkun verran näissä, ja toi kantapään kavennukset on tuolla tosiaan, tai kantapään jälkeiset kiilakavennukset tehdään tuolla jalkapohjan alla, kantapään alla. Niin tää on varmaan, voi olla monelle uusi tyyli, niin ehkä se jännitti, ja just se, että kaikkia ei voi miellyttää, vaikka mieluusti haluaisin miellyttää, niin mua jännitti sekin, että mitä jos joku ei tykkää tästä mallista, eihän se muhun vaikuta mitenkään, tää on ilmaisena kuitenkin saatavilla, mutta toki sitä haluaisi tehdä semmoisen mallin, mistä mahdollisimman moni innostuisi. Ja on siis innostunut, että ei oli vähän turha pelko se, että kyllä tästä on tykätty ja tosi paljon ja paljon tehty ja ihania versioita näkynyt. Mua vähän houkuttaisi tehdä kaksiväriset just silleen, että tekisi tämän resorin ja nämä raidat ja kantapää ja kärki, niin tekisi yhdellä värillä ja sitten samoin siis sitten se yksi väri toimisi toisena näistä. Mutta näihin nyt meni. Mä oon tehnyt tän sillä kakkoskoon silmukkamäärällä, mutta omaan jalkaan pituudelta, niin jokaista näitä kuvioväriä meni noin 10 grammaa ja olisiko 15 grammaa sitten mennyt yhteensä näihin kontrastiraitoihin ja suurin piirtein saman verran tai lähemmäs 20 grammaa sitten näihin. Mä en enää muista miten ne meni, mutta löytyy sieltä ohjeesta. Tää ohje löytyy siis Ravelrystä ilmaisena. Oon kirjoittanut, että vuoden loppuun, mutta voipi olla, että
tulee olemaan jatkuvasti ilmaisena. Mutta nyt mulla on siis 2 paria sukkia, tammikuun ja helmikuun malli tonne sukkalaatikkoon ja innolla odotan maaliskuun sukkamallia. En oo siis vielä valinnut lankoja siihen, tai niihin, mutta aion tehdä ne sitten. Ja me jo Riikan kanssa jonkun verran jutskailtiinkin tuossa helmikuun aikana näistä meidän malleista, tai siis ei toki mulle paljastettu mitään, että minkälainen malli sieltä on tulossa, mutta hiukan erilainen kuin mitä mulla. Ja noista haasteista lisää, tai en mä tiedä, tää ei ole niinkään haaste, mutta Emilia-neuloa ja Sipi-neuloa, olikohan se Sipi-neuloa? Ei kun Knit-Sipi, niin heillä on Instagramissa menossa tämmönen vuoden kestävä neulekori haaste, yhteistekeminen, eli he julkaisee joka kuukausi mallin ilmaiseksi ja ne tulee olemaan jatkossakin ilmaisia tuolla Ravelryssä. Ja sieltä on nyt tammikuussa tullut lapasmalli ja helmikuussa pipomalli. Niin mä oon täällä nyt saanut sitten valmiiksi olympialaisia katsellessa tammikuun mallin eli Livia Lapaset. Tämän mallin on suunnitellut Knit-Sipi nimimerkki. Mulle ei näy kyllä tuolta kamerasta, että näkyykö se kuvio siinä. Eli siinä menee palmikkokuviota. Tosi kiva. Tää langan kontrasti näkyy nyt tossa videolla jotenkin tai siis tuolta kameran näytöstä näkyy tosi kovana. Joten toivottavasti se kuvio sieltä näkyy, mutta käykää katsomassa. Mulla on edelleen Ravelryssäkin ne semmoset kokoelmat siellä suosikeissa nimettynä sukkalaatikko ja sitten tää ei ole lapaslaatikko kun neulekori. Ja lisäksi on myös sit se lapaslaatikko haaste, mutta nyt helmikuun, voi vitsi kun ajatus kulkee nopeampaa kuin suu, helmikuun malli, niin se ei ole Ravelrys ladattavissa, vaan se oli jossain muualla, kävin kyllä senkin lataamassa, mutta siitä löytyy enemmän tietoa tämän nimimerkin Instasta. Mutta joo, tein nämä Adlibriksen Sokkifineista, eli Fingerin vahvuisesta, ikivanhaa varaston uumenista langasta, eli joo, tämä on Fingerin vahvuista sukkalankaa ja neuloin kaksinkertaisena 3,5 millin puikoilla. Ja näistä tuli aika lailla mun käteen sopivat. Mutta ajattelin laittaa nämä siis lahjalaatikkoon, eli menee joko sitten lahjaksi tai sitten lahjoitukseen. Ajattelin näitä ihan kaikkia malleja, mitä siihen tulee, niin haluaisin neuloa ihan ne jokaisen, jos ne miellyttää mua, niin just tolleen lahjakori ajatuksella. Ja näiden kohdalla, kuten olen aikaisemminkin huomannut, niin mä kiristelen ensimmäisen lapasen tai sukan kohdalla ja sitten toisesta tulee vähän löysempi, vaikka mä muka pidän sen neulekireyden samanlaisena. Tää on semmonen melko tuore ongelma mulla, että ei ollut aikaisemmin tämmöistä ongelmaa, tai silloin ehkä niin kuin neulonnan alkutaipaleena, niin ei ollut samanlaista ongelmaa. Et sen takia mun pitäisi kyllä nyt suosia vaan sitä, että teen lapasia ja sukkia aina yhtä aikaa 2 kerrallaan luupaten. Niin ei varmasti se käsiala sitten siinä vaihdu kesken kaiken. Näihin menee noin 65 grammaa lankaa. Sitten mulla on tuolla kuivamassa se mun Capsule Raglan eli Sara Markkulalle testineulottu paita. Mulla on siitä kuva, kun se on tuossa kuivumassa, mutta en toki pystynyt näyttämään sitä päällä ja mua vähän jänskettääkin, että miltähän se näyttää päällä. Hyvältä vaikuttaa ja tosi kiva lankayhdistelmä oli tää, mistä tein, eli se on semmonen oikein tumma violetti. Pohjalanka, päälanka, mikähän tämä nyt sitten oli. Toisena lankana on BC Carnein Bio Shetland, eli tää on juoksevuudeltaan semmoista light fingering vahvuista, 100% villaa, mutta mun mielestä tää neuloutuu enemmän semmosena
fingeringinä, eli kyllä tosta nyt näkee, että onhan se tosi ohutta, mutta joo, neuloutuu mun mielestä vähän paksumpana, että menee kyllä ihan fingerin vahvuudesta, mutta pääsin tiheyteen, kun vaihdoin puikkokokoa vähän pienemmäksi, eli se on light fingeringille ja mohairille suunniteltu paita. Ja sitten mulla oli Dropsin Kid Silkkiä toisena. Ja tätä meni, mulla oli tätä se 200 grammaa ja mä vähän pelkäsin, että loppuuko se kesken, niin ei loppunut, eli mulla meni tätä 185 grammaa. Eli 4 vyyhtiä riitti kokoon 2. Ja sitten tätä mohairia mulla meni 125 grammaa noin. Olisiko jäänyt vielä joku 3 grammaa siitä edellisestä kerästä, eli tää jäi nyt ihan tosiaan käyttämättä sitten tää 6. kerä. Niin, tykkäsin kyllä tästä yhdistelmästä, että voisin kyllä tätä käyttää toistekin. Ja varsinkin nyt sitten, kun näkee, että miten se sitten käytössä, miltä se käytössä tuntuu, että tämähän on semmoista oikeasti niin kuin villaista, mutta ei sillä lailla pistelevää villaa, ainakaan näin käteen. Mutta mä kerron siitä sitten vähän enemmän, kun mä sen saan tuolta kuivammasta käyttöön ja oikeasti testattua, että miltä se tuntuu ja muuta. Mutta suosittelen ohjetta, tykkään siis muutenkin Saran tyylistä neuleiden suunnittelusta ja muutenkin siis Insta-sisältö on sellaista, niin kuin puhuttelee kyllä mua tai resonoi kyllä mussa, että suosittelen mennä seuraamaan sinne Instagramiinkin ja käykää ihmeessä tutustua niihin malleihinkin, mitä hän on suunnitellut. Ei ole mikään maksettu mainos eikä ole käsketty mitenkään mainostamaan, ihan omia mielipiteitä. Ja silloin vuoden lopussa tai alkuvuodesta puhuinkin teille, että mulla oli salainen testineulonta, eli sitä neuletta en voinut näyttää, mutta nyt on julkaistu Ronja Hakalehdon uusi kirja, johon siis testineuloin nämä Dusty Roads sukat, eli tämmöiset kivat kokonaan kirjoneuletta olevat sukat, tommoista pientä kirjoneuletta, ei ole pitkiä langanjuoksuja, ihan tosi kivan näköiset. Tämä on edelleen liika pieni blokkeri, nämä on siis mun jalkaan sopivat, niin toi kantapää nyt on vähän tolleen hassun näköinen tuolla. Mutta siis tiimalasi kantapää ja muuten sitten tuommoista pientä kirjoneuletta fingerin vahvuisesta langasta tehdään ja mä oon täällä käyttänyt toi peike pohjalanka tuolla ja toi keltainen, niin ne on käsivärjättyjä lankoja ja sitten tää on lankavan sulolankaa tää petrooli. Eli pääväri on toi peike, pohjalanka, sitä meni 17 grammaa ja tätä petroolia 36 grammaa ja sitten tota sinappia meni 15 grammaa ja tää on koko 1. Itse tykkään huomattavasti lyhyemmistä varsista, eli jos en olisi testineulonut, niin silloinhan olisin saanut tätä muokata, mutta nyt kun testineuloin, niin piti tehdä siis tietenkin täysin ohjeen mukaan, niin itse tykkään ehkä puolet lyhyemmästä varresta, mikä tässä on. Mutta nämä kyllä menee ja semmosena, että näitä voi pitää just täällä vähän rutussakin. Tykkään tosi paljon tästä ulkonäöstä. Taisin tehdä 2,5 millin puikoilla. Enkä tehnyt 2,25, koska tässä oli tiukka tiheys mulle ainakin. Että tiesin, että 2,5 millin puikoilla tulee liika löyhää mulla. Joo, ja siellä oli kyllä kaikkia muitakin kivoja malleja, kun oon vähän kattonut sieltä Laineen sivuilta. Tai sivuilta. He on ainakin storeissaan esitellyt ja Ronja itsekin esitellyt niitä malleja. Joo, ei mulla varmaan näistä sen kummemmin mitään. Kivat sukat tuli. Sitten keskeneräisenä on mun haaveiden helmikuun malli, eli Sari Nordlundin suunnittelema Turtle Dove. Mä sanon sen ennemmin noin, kun yritän lausua sitä oikein. Se paita on mulla kesken ja sen kanssa ajatus olikin, että saa hidastaa ja mikä on myös ollut monen neulojan teema tälle vuodelle, sen semmonen neuloidenkin kanssa hidastaminen tai ihan yleisestikin hidastaminen tässä elämässä.
Niin. Tarkoitus oli se, mutta tää on kyllä imassu mut ihan mennessään. Mä näytän nyt. Sitä oli tosiaan siinä My Week-videolla varmaan 4 kerrosta tehtynä. Ja nyt se on tällä mallilla. Eli hiot on eroteltu ja on täällä jo varmaan yli 5 senttiä neulottu helmaakin. Tää alku oli tosi hidasta, koska neulottiin tasona. Mä aion muuten kääntää tämän kauluksen sitten. Se oli vaihtoehto, että se voi jättää tommoseksi niin kuin pooloksi, mutta mä aion kääntää sen tänne. Niin alku neulottiin tasona, tehtiin noita muotoiluja niin, että takaa on vähän korkeampi kuin edestä. Niin se oli hidasta ja mä en saa kyllä nurjalla puolella, en tiedä näkyykö, tää on aika tummaa lankaa, niin en saa näitä kierrettyjä oikeita, eli ne neulotaan toki nurjalla kierrettynä nurjana, niin ne tulee mulla kyllä erinäköiseksi ja mä pitkään sitä kattelin, että siedänkö mä sitä ja kyllä mä nyt päätin, että siedän ja kattelin jo YouTube-videoitakin, että teenkö mä sen oikein, että onko se vika siinä, että mä teen sen jotenkin väärin, mutta ihan oikein teen ja se nyt erottuu mulla tuolta, että mitkä on tehnyt tasona. Ja tää alku oli muutenkin ehkä hidasta sen takia, että lisäiltiin täällä raklaneissa silmukoita, niin vähän piti koko aika seurata, että mitä seuraavaksi ja kuinka lisätään, että nurjana vai oikeana silmukkana ja näin. Mutta nythän tää on ollut aika easyä neulottavaa. Tuossa toistuu kuitenkin edessä ja takana samat jutut ja pystyy jo lukemaan siitä neuleesta, että mitä seuraavaksi. Tästä tulee kyllä ihana. Eli lankana mulla on tässä toi Pirtin Kehräämön villanka Eko, eli se oli 50%, kohan se oli kierrätettyä merinoa ja 50% villaa. En muista, kirjoitan tähän tai korjaan tohon, jos muistin väärin. Mutta siitä on muuten nyt 2 versiota, en tiedä onko se ollut alun perinkin, mutta mä tajusin vasta nyt, että siitä on 2 eri paksuutta, niin tää on se ohuempi, eli noin 270 metriä 100 grammalla. Niin ohuempi on, mutta mulla tulee yleensä näillä tämmöisillä vähän villavammilla langoilla niin löysempää käsialaa, niin pääsin kyllä tosi hyvin tiheyteen. Ja tää on tämmönen oikein niinku vihreä, tumma vihreä, tommonen kuusen vihreä. En sanoisi, että metsän vihreä. Mä pidän metsävihreätä enemmän semmosena vähän pullonvihreeseen taittavana, niin tää on enemmän semmonen rehtitumman vihreä, havun vihreä. Miten kaikella tavalla voi vihreätä kuvailla, mutta tulee ihana ja tää tuntuma tässä langassa tuntuu villalangalta, mutta vähän semmonen, en mä tiedä osaanko mä kuvailla, mutta vähän enemmän semmonen puuvillamainen jollain lailla, että se varmaan se merino sieltä kuitenkin vaikuttaa tähän tuntumaan jonkun verran. Mutta mä nyt aion neuloa sitten tämän kerran loppuun. Se on nyt toinen kerä ja mulla on siis 4 kerää näitä. Niin aion neuloa loppuun tänne helmaan ja sitten taas teen hiat siinä välissä ja katsotaan kuinka pitkän helman mä tähän saan, että riittääkö 400 grammaa. Tulee kyllä ihana. Ja huomasin muuten sitten, olin täällä molemmissa etu- ja takakappaleessa, niin edessä ja takana olin tässä isoimmassa palmikossa tehnyt liikaa aikaisin palmikon kierrot. En ymmärrä, miten on voinut häiriintyä niin paljon. Toki kattelin siis olympialaisia tässä samalla. Tein siis palmikko tämmöstä monimutkaista neuletta ja kattelin olympialaisia. Onnistui yllättävän hyvin, mutta selkeästi se niiden palmikoiden seuraaminen, tai se, että koska se kierto tehdään, niin siinä oli käynyt joku vipa, mutta mä tein niin kuin moni muukin on tehnyt, että mä purin vaan siitä palmikon kohdalta niin pitkälle, että pääsin sinne virhekohtaan ja sitten siitä uudestaan periaatteessa poimin
Eli en purkanut koko työtä sinne asti, vaan ainoastaan sen palmikon kohdan ja onnistui ihan hyvin. Ja uskon, että sitten viimeistelyssä tasoittuu, että tonne nyt vähän jäi semmoista. Näkyy, että siellä on korjailtu jotain, tai että on vähän erilainen käsiala tuolla jossain kohtaa, mutta. Ja teen kokoa 2, koska ihan täysin tiheyteen en päässyt, niin mä veikkaan, että tosta tulee semmonen 2-3 koon välimaastosta tai jopa 3 koko, mutta ei nyt ainakaan sitä suurempi ja ei pitäisi ainakaan 2 kokoa pienempi olla, niin odotan, että toi valmistuu. Mä en oo yhtään semmonen prosessineuloja tai ehkä sekin olisi semmoinen opeteltava juttu, että nauttii siitä prosessista ja siitä itse neulomisesta, siis nautin neulomisesta, mutta mä aina odotan kuitenkin enemmän sitä valmistunutta neuletta tai sitä, että saa sitten sen valmiiksi ja käyttöön, niin en oo tosiaan semmoinen prosessineuloja ollenkaan. Ja en mä tiedä, haittaako sekään, mutta tää harrastus on ehkä semmonen, että ei ole tarkoituskaan, että tehdään mahdollisimman nopeeta tai että ollaan hirveän tuottelijaita, niin se ei ole ainakaan se semmoinen perimmäinen ajatus tässä harrastuksessa. Toinen keskeneräinen on myös palmikkoa ja kuten puhuinkin tuossa alussa tai tuossa valmiiden kohdalla siitä, että siinä neulekori yhteistekemisessä on ollut helmikuun mallina pipo, niin mä aloitin sen. Eli semmonen kuin Aava-pipo, tää on sitten Emilia Neuloo suunnittelema, löytyy myös siis ilmaiseksi Ravelrystä ja kuuluu siihen neulekori-haasteeseen. Mulla on täällä nyt silmukkamerkkejä ohjeen mukaisesti jokaisen kaavion toissan välissä, mutta toisaalta en ehkä tarvii ainakaan nyt enää niitä, että kyllähän tosta neuleesta jo näkee, mitä siellä tapahtuu. Eli siellä on palmikoita ja nyppyjä. Tulee tosi kiva. Ja lankana mulla on siis ihan sukkalanka, tää Tokmannin Kotikulta Harmonia. Piti nyt välttämättä näyttää tätä kerran. Tommonen vaalean sininen. Ja teen kokoa 1, eli siinä on 2 kokoa, mutta mä muistelin tosta langasta, kun oon tehnyt lapasia, että se aika paljon sitten lörähtää tossa viimeistelyssä, niin sen takia valitsin sen 1 koon. Ja tääkin menee siis sinne lahjalaatikkoon. Mulla olisi ehkä saajakin tälle, mutta keräillään nyt ihan vaan sillä ajatuksella, että lahjalaatikkoon tai lahjoituslaatikkoon. Ja ajattelin tehdä toisenkin. Sitten tästä vaaleanpunaisesta mulla on tätä vielä yksi kerä. Eli siihen 1 kokoon pitäisi riittää 100 grammaa tämmöstä 7-veikan vahvusta lankaa ja oliko 110 grammaa sitten siihen isompaan kokoon. Ja sitten tossa pystyy päättämään sen, että kuinka pitkän tekee tosta pääosasta, että siinä on lyhyempi ja pidempi versio, niin luultavasti teen sitten sen pidemmän. Mulla yleensä kerrostiheys on sitten tiheempi kuin mitä ohjeessa, mutta ehkä mallailen vähän sitten siinä. Siinä edellisessä videossa puhuin, että olisin tehnyt siitä villavuorilangasta ton pipon itsellekin. Se on edelleen vaihtoehto, mutta mä en muistanut, että mä olin silloin hiljan ostanut Ravelrystä Emma Suomisen Meiju Beaniin ohjeen, niin tää oli siis sellainen malli, jota mä katsoin heti, että tää on aivan ihana, että olisipa kiva tehdä itselle. Tää tehdään siis fingerin vahvuisesta langasta yhdessä mohairin kanssa, mutta menisi siis varmaan tommosella DK-vahvuisella langalla. Eli se on ton näköinen. En ole nähnyt tämän tyylistä kuviota pipossa tai yleensäkään niinku on ton näköistä kuviota nähnyt, mutta että mun mielestä oli tosi kivasti tähän pipoon keksitty. Niin ajattelin, että voisinkin tehdä itselleni sitten ton pipon. Se on niinku haave. En tiedä, onko enää tämän kevät-talven haave, koska meillä ainakin on tuolla siis plussalla on ja ihan hirveän liukasta
käytiin tuossa aamulla ystävän kanssa lenkillä, niin kummallakaan ei ollut nastoja. En mä tiedä miten mä lähdin ilman nastoja edes lenkille, mutta en mä tiedä, ei sitä ehkä oikein lenkiksi voinut edes kutsua, kun ei kyllä ihan hirveätä vauhtia päässyt eteenpäin, että lähinnä siinä vaan keskittyy siihen, että ei kaadu, että koko kroppa-treeni melkein oli se. Mut joo, mä niin kuin mietin, että voisin tehdä joko siitä Villavuoren langasta tai sitten mulla on myös Jaanan lankapajalta sitä mäläkkiä. Mun mielestä sekin oli DK-vahvusta, mulla on sitä paris eri värissä. Niin sekin houkuttais, mutta mulla on paha tapa siinä, että kun mulla on jotain yksiävyyhtejä tai herkullisen värisiä lankoja, niin mä säästelen niitä niin, että jos mä keksinkin niille jonkun toisen projektin tai jos ne käviskin niin kuin jonkun suunnitteilla olevan projektin kanssa yksin, mutta en mä tiedä, toikin ajatustapa pitäisi ehkä kääntää vähän erilaiseksi, että ennemmin ottaa ne sitten käyttöön, kun siellä säästelee, että kyllä mä voin sitten vaikka, jos sitten tulee sellainen tilanne, että se olisikin käynyt johonkin toiseen projektiin, niin no, sitten mä hankin sitä siihen toiseenkin projektiin. En ymmärrä tätä ajatusmaailmaa aina, mutta ei ole varmaan pelkästään mun ongelma, että kyllä muutkin niitä semmoisia herkullisia lankoja säästelee ja yrittää keksiä niille sitä semmoista täydellistä projektia. No muita suunnitelmia tosiaan ei sitten mieti, mutta en tiedä onko se semmoinen mitä aloittelen nyt vai onko se sitten loppuvuoden juttu. Mutta toki ne maaliskuun sukat aion aloittaa ja en ole niitä lankoja valinnut. Mä odotan sen mallin paljastuksen ensin ja sitten valkkaan. Sitten odotan sitä, että mikä tuohon neulekori yhteistekemiseen tulee maaliskuulle, mikä ohje siellä mun mielestä ainakin kauluria on jonain vaiheessa väläytelty, niin no sen kuitenkin aion tehdä sitten lahjalaatikkoon tai lahjoituslaatikkoon, mutta sitten tää neula- ja vuosikerta värikäs maaliskuu teema, niin mulla tulee siitä mun miehen kihlattu mieleen. Kihlattu, koska jos miettii mieltymyksiä, niin hän on se, joka ryntää näille niin kuin oikein räiskyville väreille ja syttyy niin kuin semmosesta räiskyvimmistä ja rohkeimmista väreistä, mitä ehkä itse. Että mulla on suhteellisen tommosia maanläheisiä ja murrettuja sävyjä, joo, jotain pinkkejä ja vähän kirkkaampia sävyjä on, mutta esimerkiksi näiden sukkien kohdalla mulla oli hankala päättää tuolta omasta varastosta, että mitä lankoja yhdistän, koska halusin näistä oikein räiskyvät ja kirkkaat, periaatteessa kirkkaita värejä näihin, niin ei mulla ollut kauhean kirkkaita värejä. No, näihin nyt sitten onnistuin jotkut löytämään, mutta että enemmän mulla on semmoista maanläheistä ja vähän niin kuin rauhallista väriä. Niin, sen takia tulee se mun kihlattu mieleen ja siitä mun veljen kihlattu. Ja sitten siitä jatkoajatuksena mulla tulee vielä mieleen sitten nämä Eldur Yarnsin raitasukkalangat, mitkä ollaan kumpikin hommattu ja näitä on siis pitänyt tässä varmaan jo ainakin yli puoli vuotta, en mä muista koska me nää hommattiin, niin on pitänyt yhdessä aloittaa. Joulun aikaan oli siis tarkoitus, mutta silloin meni nuo suunnitelmat uusiksi ja nyt ei olla vaan saatu semmoista yhteistä aikaa. Niin mä ajattelin, että mä voisin nyt kyllä Tarua vähän haastaa, että otettaisiko tähän maaliskuulle yhteistä aikaa ja aloitellaan nää sitten yhdessä. Ja itse asiassa tänään oli Sandra laittanutkin tosta haasteesta tai siitä teemasta sitä, että siinähän on Eldur Janssi yhtenä yhteistyökumppanina tai semmoisena sponsorina, niin sopii silläkin lailla tää, että eihän nää nyt silleen oikein värikäs oo tää mun lankani, mutta ihan on mun värinen tai semmonen, mitä värejä itse suosin, mutta ehkä siihen mun kaveriin ajatellen niin sopii tää haaste. Katsotaan mitä muuta keksii sitten tämän haasteen tiimoilta, että sieltä on ainakin tulos noita joka viikolle joku tietty väri, niin
katsotaan, jos sitten sais vaikka kuvailtua jotain siihen haasteeseen liittyen. Joo. Tässä oli mun suunnitelmat ja ihan kaikki muutkin asiat ja kerroin tuossa alussa aika pitkälti, mitä mulle kuuluu tai mitä ajatuksia mulla oli, että tosiaan tässä nyt on 9 viikko. Meillä on siis normaalisti hiihtoloma, mutta eihän ammattikorkeassa mitään hiihtolomia ole, eli yleensä ne on näitä itsenäisen opiskelun viikkoja ja tällä kertaa osui oppariviikko tälle 9 viikolle ja myös ensi viikko on oppariviikkoa, eli ollaan nyt työstetty opinnäytetyötä jälleen, enemmän ehkä sitä semmoista kansainvälistä materiaalia ollaan yritetty saada sinne teoriaosuuteen ja etsittyä ja kaikkia tutkimuksia sun muita tukemaan sitä toiminnallista osuutta. Eli meidän oppari siis käsittää kivun opetuksen kehittämistä SEAMKissa fyssariopiskelijoille tai fysioterapeuttien tutkinto-ohjelmassa. Niin. Ensi viikolla nyt olisi sitten tarkoitus hypätä sen toiminnallisen osuuden kimppuun, joka vähän hakee niin kuin omissa aivoissa, että mitä kaikkea siihen toiminnalliseen tulee. Mutta ehkä se siitä selkeytyy ja hyvä juttu se, että ei tarvi yksin pohtia, että meitä on 3 hengen ryhmä tekemässä ja kaikilla hyvin samantyyliset ajatukset ja se semmoinen ajatuksen juoksu on hyvin samantyylistä, niin mä uskon, että me saadaan se kyllä yhdessä selvitettyä. Jokaisella on kuitenkin omat vahvuutensa ja uskon, että että meitä on niin monta, niin saadaan semmosia niin kuin useampia näkökulmia siihen asiaan ja semmoista idearikasta pohdintaa tuossa ryhmässä. Niin semmoista juttua olisi tiedossa siis ensi viikolla. Ja katsotaan nyt sitten, että mitä mä keksin teille maaliskuulle semmoiseksi spessuvideoksi. Mä en nyt enää muista, että puhuinko mä tuossa alussa siitä, että ajatus olisi, että kuvailisin vähän joka kuukausi semmoisen spesiaalimman jakson ja sitten ihan tämmöisen perusjakson. Mutta pientä ajatusta on ja tosiaan vähän sillä varauksella, että katsotaan, että riittääkö sitten energia vai eikö riitä. Ja en viitti haukata ihan kauhean isoa palaa. Mulla on tossa sitten maaliskuun lopussa alkaa harkka, niin se luultavasti kuormittaa taas vähän eri lailla. Vaikka kävin tutustuus maanantaina sinne paikkaan, niin jäi tosi hyvä fiilis siitä ja semmonen olo, että tuun kyllä oppimaan siellä tosi paljon, että odotan innolla sitä harkkaa. Oikein mukavaa helmikuun viimeistä päivää teille ja ihanaa maaliskuun alkua ja kiva nähdä minkälainen teidän värikäs maaliskuu on, jos tohon neulojan vuosikertahaasteeseen osallistutte. Nähdään taas sitten maaliskuun puolella. Moikka!